Jes, vihdoin nousi koti. Voidaanko me mennä sisällä? Kyllä, oota, mä avaan tämän. Vau, tää talo on ihana. Vaikka me ei olla nähty edes puoleakaan tästä. Okei, mutta missä meidän huoneet on? Niin, missä mun huone on? Olivia, sun huone on ylimmässä kerroksessa. Ja Aleksandra, sun huone on kakkoskerroksessa. Jee! Okei, mennään jo! Mä haluan nähdä mun huoneen! Joo, mennään vaan. Mennään jo. Toi hissikin on ihana. Okei, ihan sama. Nyt mä... Okei, me saatetaan sitten katsoa tää alakerta sitten. Jup, Noin, okei. Nyt pistetään toi vaikka tonne. Tääkin on kivan näköinen tää. Okei. Tää kiitti on ihana. Täällä mä voin kokata omat asiani. Oh my god, tää on ihanaa. Okei, mästä tulee masterkokkaaja. Ja, mitä? Tää on meidän makuuhuone varmaan. Joo, ja mitä sulla on? Okei, mä siirrän sitä pöytään nyt hetki. Okei. Tää on ihanaa. Tää on huone simppeli ja ei telkkaria. Oh my god. Tää on niin niinku... mä tykkään. Okei. Joo. Okei, no mennään sitten ylös. Ettekö te oo mennyt vielä ylös? Ei. No ne. Yes! Vihdoin mä saan nähdä mun oma... Oh my god! Mä pystyn pistämään kaiken tänne. Oh my god! Okei, tää on ihana. Toi petikin on ihana. Täällä on sauna! Oh my god! Palettia! Mä rakastan sitä! Kuntosali, mä rakastan kuntosali. Okei, musta tuntuu, että tää voisi olla vaikka toi vierashuone. Joo, mennään. Ja Olivia, tää on sun huone. Oh my god, tää on ihanaa! Okei, täällä on mun kaveritkin voi nukkua. Mä voin nukkua, tää on ihanaa. Äiti, tää uusi talo on mahtava. Juu. Niin on. Okei. Mut muista mennä nukkumaan ajoissa. Me mennään nyt. Joo, mä menen nyt. Mä pistän mun lasit. Okei, vaikka tuohon. Hyvää yötä! Okei, nyt pistin pittelansut ja... Okei. Tosta noin ja valmis. Nyt viedään Aleksandra nukkumaan. Okei, Aleksandra, sä voit mennä itsekin nukkumaan. Hyvää yötä! Ja sit me voidaan nyt mekin mennä nukkumaan. Hyvää yötä! Moikka!